Terve. Voitin tossa arpajaisessa Psykovapen Fragile Dreamia. Pienen putelin. Siitä on pikkasen drippereihin laitettu kostukkeeksi uudet pumpulit. En oo vielä maistanut. Sain tän perjantaina jo. En oo vielä testannut. Oli vähän tommoista Oktoberfest henkistä synttäriä tossa viikonloppuna ja en viittinyt sitten ruveta läträilemään ihan turhaa siinä. Vähän on vielä darraa. Toivottavasti ei häiritse. Pientä vapinaa voi olla. Pääsee, että ääni kulkee. Valot on vähän huonot. Eikä kamerakaan. Koittaa jos iPadilla jotain saisi aikaan. Ensiksi ajattelin kokeilla kloonistinkun nokassa katepilari ja sisällä 06 dual coili. Lähdetään vähän kevyemmin ensiksi. Ei oo minkäänlaista käsitystä mitä tää on. En oo ennen maistanut päärynää. Enkä oikeastaan mitään muutakaan hedelmää. Vapottelun aloittanut tossa vasta 5 viikkoa sitten, että on keltanokka. Ei oo vertailukohteita oikeastaan tämmöiselle nesteelle vielä. Tuoksua ihan mieletön. Niin kuin tossa muissa arvosteluissa olikin jo aikaisemmin, niin kyllä tää ehdottomasti tuoksuu mehujäällä, päärynämehujää. Ja itse asiassa mun enää niin jopa tommonen päärynälikööri. Erittäin hyvä tuoksu. Erittäin hyvä. Kokeillaan sitten. Miellyttävän tuntunut. En tiedä paljon tässä niksoi, tai onko ollenkaan, en ole tarkistanut, en kysynyt. Itse tottunut nyt höyryttele semmoista 06. Ei ole ihan niin makea makusta kuin miltä se tuoksuu. Mikä ei ollenkaan ole välttämättä huono juttu. Varmaan soveltuu tankkiin. Ei ällötä. Kyllä ainakin tähän darraan toimii erittäin hyvin. Mielettömän tuntusta. Erittäin mielettömän tuntusta. Sitten vois kokeilla X-Tinkun nokas Iko V6 reijät auki. Tommonen 03 quad coili.
Kokeillaan sitten, miten tää niinku varsinaisesti drippailuun soveltuu. Tässä vähän lisää nestettä. Uudet pumpulit, ne hörppää ihan kivasti. Pistään kunnolla. Voi helvetti, se on kohta loppu. No. Aivan mielettömän hyvä. Todella koukuttavaa. Tulee ihan lapsuus mieleen. Ei ole tullut noita mehujäitä kyllä imeskeltyä pitkiä aikoihin, mutta vähän semmonen Bon Voyage-fiilis kyllä tulee. Aivan sairaan hyvää. Hyvin pöhisää. Kyllä joo. 5/5 multa. Ehdottomasti yksi parhaista, mitä on maistellut. Tuun nostamaan. Jahkasta jostain saan enemmänkin. Tulee olemaan tankissa jokapäiväisessä käytössä. Ja olen myös kiinnostunut Psykovapen muustakin nesteistä, mitä on kattonut arvosteluja, niin kiinnostaa todella paljon. Ehdottomasti suosittelen kokeilemaan. Jahkasta jostain saa. Malttamattomana odottelen. Ja putelin kyljessä tuli tämmönen, no, vähän kädet vapisee. Ei varmaan näy. Pieni tarinanpätkä, en rupea tässä darrassa sitä nyt lukemaan. Mut varmaan jossain vaiheessa se sitten jossain lukee. Kyllä hymyilytti. Arpajaisista aina kiva voittaa. Taisi olla mun ensimmäinen kerta, kun osallistuin mihinkään näihin arpajaisiin. Voittaminen on aina kivaa. Kiitos Markolle. Hymyilyttää vieläkin. Itse asiassa enemmän nyt, kun pääs maistelemaan. Ei pakko sitä ottaa lisää. Harmi, että se loppuu. Ai. Kun sais vaan lisää. Kiitoksia.